Moi Krisella. Moi Milla. Ajattelitko tänään ratsastaa? Joo. Meet sä Fionalla taas? Joo. No, mulla on vähän nälkä. Mä menen kahvioon. Mä tuun kohta, mä vien nopea tarhaan. Jep. Mia, mä voisin ottaa yhden tommosen salaatin. Joo, totta kai voit ottaa yhden salaatin. Mä voin ottaa sen tästä sulle nytten. Porkkana. Nyt tulee kyllä vatsa täyteen. Mä otin kyllä yhden porkkanan, mä en tiedä Okay. miksi. Millä. Peppiina, tiesit sä, että äiti sanoi tänään, että me voidaan mennä uimaan? Ei oikeasti sanonut. Sano, mut mulla on vielä kuitenkin silleen se ratsastustunti. Eka, no niin onkin. Mä harjailen nyt nipsua, eli jätä mut rauhan, kun mä harjailen nipsua sulle. Alkaa, moikka. Moikka. Hei Roni, moneltako oli se ratsastustunti? Se oli noin niin 5. Alkaa, kiitos, moikka. Hienosti Milla. Au vitsit! Herra jestas, Ruus, oot sä okei? No on mullakin ratsastusopettaja ihan oikeesti. Okei, vielä. Rauhallisemmin. No, okei, vitsi. Roge äijä. Au, mä en enää ikinä ratsastaa. No kun mä lensin niin monta kertaa Fionan selässä survua ratsastaa. Okei, kiitti. Mitä vitsiä? Roosa, oot sä okei? No niin, mitäköhän tuolla vitsiä tuolla tapahtuu? No, harja tippuu. Otetaanpas nyt se harja tuolta. Roosa, onks kaikki okei? No on ne, mut kun mä lensin niin monta kertaa Fionan selästä ja sitten Ronja ei edes kiinnostanut. Ja sitten kun mä menin semmoista tahtia, mitä Milla meni, niin se sanoi, että rauhoitu Roosa, tai silleen rauhoitu. Sitten mä taas lensin ja se ei edes kiinnostaa. Aivan mä menen päätalliin, siellä ei toivottavasti ole hevosia. Jäljellä on enää Milla Nieminen! Ja katsotaan, jos tästä ei ole puhdastusuoritusta, niin kilpailua ei voittanut kukaan. Jostain. Hyvä. Okei. Sitten mä kierto tuolta. Sitten vielä yhden kerran tää. Yes! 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 Me voitettiin Nipsua! Äsken Nipsu on mun. Itse asiassa Anni sanoi, että jos mä voitan nämä kilpailut, niin se rahapalkinto, niin osa niistä rahoista tulee siihen, että mä maksan tallivuokraa. Ja Nipsu on nyt mun oma. Mitä? Niin, se on mun oma. Ei voi olla. On se! Mutta Anni lupasi sen mulle. Se sanoi, että ei se mitään lupauksia ollut tehnyt, että Nipsu on nyt mun. Koska mä oon kuitenkin hoitanut sitä joku 2 vuotta. Loppu. Mä menen vaikka tänne vitsin karsinaan. Mikä Roosa meni? Vitsin tallikoiraa. Mihin Peppiina lähti? Ihan ois. Hetkenä. Ja nyt alkaa olla jo aika myöhä. Musta tuntuu, että Roni taisi unohtaa pitää sen tunnin. No mä käyn sanoa Krisellalle, että lähdetään nyt kotiin, mun äiti hakee kohta varmaan. No kuka meistä ajaa? Mä voin ajaa. Koska mä oon vanhin. No joo, on se kyllähän loogista. No niin, aika mennä autoon. Seuraavana päivänä. Kiitti kyydistä, äiti. Joo, ei mitään kulta. Mä en nähnyt Roosaa enää eilen. Enkä nähnyt sitä kyllä tänään. Se ei vastannut mun puheluihin. Krisella, missä harjaat tota? Halloo? No ihan saa, älä se. Mikäköhän Krisella on mennyt? Me ollaan pestiksiä. Arvaa mitä? No mitä? Millä sanoit, sulla on ihan puhuneet vaatteet? Mitä? Mä en puhu Millalle.
Milla, mitä sun vaivaa? Ei mulla ole rumat vaatteet. Nämä on ihanan ikoniset. En mä ikinä sano mitään sun vaatteista. No miksi Grisella kertoo, koska Grisella ei ikinä huijaa susta. Ja sehän on sun bestis ja se tietää kaiken. Että miksi sä sanoit, että mulla on kahdet vaatteet? Mulla on hienot vaatteet. En mä ikinä niin sanonut. Ihan oikeesti, Grisella huijaa sua. No en uskoisi, että Grisella huijaa. Grisella on niin kiltti. Moikka! Oota, se oli virhe. En mä ikin sanonut niin. Grisella ihan oikeesti. Grisella, miksi sä oot juoruillut musta? Et oo tosissas, Grisella! No niin, Nipsu, me ratsastaa sulla. Mä menen tänään Nipsellä. Se on liian pitkä. Aha, moikka sitten! Anni, Grisella ei anna mun ratsastaa tuolla Nipsulla. Ja sitten se väittää, että sä annoit sen mennä tuolla Nipsulla tänään. Vaikka se on ihan liian pitkä ja painava silleen. Etkö sä voi kuullut? Eikö Grisella kertonut, että sulle pitää hankkia nyt uusi hoitohevonen tänne tallille, siis löytyy semmonen valkoinen poni, joten sä voit sit hoitaa sitä. Miten niin? Grisella ei varmaan kertonut, mutta se aikoo ehkä ostaa ton Nipsun. Oh my god, mutta nyt kisat on kuukauden päästä. Ja 3 viikon päästä sä aiot myydä Grisellalle sen hevosen vai? No, me kyllä voimme vaihtaa sitä kuukauteen. Mutta jos sinä voitat ne kisat, niin sinä voit ostaa Nipsun. Nimittäin sähän oot hoitanut sitä paljon pidempään. Ja sitten siitä voit voittaa rahaa. Sitten, mikä on niin hauskaa, Anni? Sitten voit voittaa rahaa ja sitten sillä on varaa ostaa. Anni, ei naurata! Eli pitääkö mulle oikeesti hankkia uusi hoitohevonen? On sulle pakko hankkia uusi hoitohevonen. Koska, mutta niin, sä voitat rahaa ja sitten sä voit ostaa sen hevosen. No kun, mä en halua sitä palkosta. Et sun nyt heti vielä tarvi ottaa sitä, vaan ne kilpailut on kuitenkin vielä. Ai ne koulu. Niin just. Okei, mä menen valmistautumaan niihin. Kuukauden kuluttua. Ensimmäisenä vuorossa kouluratsukossa on Milja Lehtonen. Hyvä! Hyvä, Milja, sä pystyt tähän. Hyvä, niin kuin me ollaan harjoiteltu. Just noin, Milja, just. Hyvä. Mua jännittää. Vitsi, se melkein tipputit mut. No niin, pikkukäli. Valitettavasti suoritus pitää hylätä ja meidän viimeinen ratsukko on Nipsu ja Milla Nieminen. Tervetuloa Milla Nieminen. Hyvä Nipsu. Just noin. Rauhassa. Noin. Käännös. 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 Käännösrata. Noin. Kukakohan se toinen, kuka pääsi läpi puhtaalla suorituksella oli? No, se selvii sitten vikassa loppufinaali erässä, kun on pikkusia esteitä. No ei onneksi paljon, kyllä pärjäät. Ihan varmasti sitten kyllä pärjäät. Ja suoritus oli siinä ja puhdas rata, koska ei tiputettu eikä tullut mitään vaikeuksia radalla. Ja finaalikaksikoissa on Grisella Niemikoski. No niin. Se ei saa voittaa se minulle. Tää on vikakierros. Hyvä.
jäljellä. Jäljellä on enää Milla Nieminen. Ja katsotaan, jos tästä ei ole puhdasta suoritusta, niin kilpailua ei voittanut kukaan. Jostain. Hyvä. Okei. Sitten mä kierto tuolta. Sitten vielä yhden kerran tää. Yes! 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 Me voitettiin, Nipsu! Myöskin Nipsu on mun. Itse asiassa Anni sanoi, että jos mä voitan nämä kilpailut, niin se rahapalkinto, niin osa niistä rahoista tulee siihen, että mä maksan tallivuokraa. Ja Nipsu on nyt mun oma. Mitä? Niin, se on mun oma. Ei voi olla. On se! Mutta Anni lupasi sen mulle. Se sanoi, että ei se mitään lupauksia ollut tehnyt, että Nipsu on nyt mun. Koska mä oon kuitenkin hoitanut sitä joku 2 vuotta. Loppu.